jotain uutta. Tänä vuonna on simuloitu huoneistopalo. Me pidetään nämä takaovet auki koko tämän harjoituksen ajan. Niin kaikki näkee, kun sinne ne savusukeltajat menee sisään. Ja nyt täytyy muistaa, että on tosiaan nuorista kyse ja se kokemus savusukelluksesta on aika pientä vielä. Mutta siihen nähden, mitä nämä tytöt ja pojat on ehtinyt harjoitella, niin se on mun mielestä aika hyvän näköistä toimintaa, mitä ne tekee tuolla. Mä kerron hälytysilmoituksen, miten se niinku menee. Sen jälkeen mä laitan puhelimen tähän megafonin eteen, eli te kuulette vähän sitä radioliikennettäkin, mitä siellä tapahtuu. Sieltä tulee sammutusauto ensimmäisenä, ihan niin kuin kaikkiin rakennuspalo kautta tulipalotehtäviin. Sen perässä tulee säiliöauto tuomaan lisäveden ja sitten tulee vielä ensivasteauto, joka tulee mahdolliset potilaat sitten hoitamaan ennen ambulanssia. Ja täällä on nyt täällä kontissa niin 2 potilasta. Ensimmäinen savusukelluspari hyökkää, tekee savuhyökkäyksen sisälle, pyrkii sammuttaa tulipalo ja pelastaa 1 potilaan ja sen jälkeen toinen savusukelluspari perässä jatkaa sammuttamista, jos on tarve, ja hakee sen toisen potilaan. Ja nämä tiedot on annettu hälytysilmoituksessakin yksiköille tiedoksi. Ja hälytysilmoitus kuuluu Länsi-Uusimaa 671, 673 ja 677. Huoneistopalo hälytys, Lohilammentie 7. Alkutieto 2 uhria sisällä kautta potilasta. Sofia, vähän tänne päin mennä siihen eteen. Ei oo edessä. Ei yhtään. Ne on niin pieniä, että ne ei. Tästä tulee. Tytöt! Ihan vähän tänne päin. Nyt tuo raja tuolta liikkuu aina tuonne eteenpäin. Tulee niin, nyt te pysytte tässä. Sä kuulet äänet, kato paikka. No, mutta ei, kun se on näytös, ne sammuttaa tai pelastamassa, että pysytte täällä. Ne sanoo sitten, kun pääsee paloautoon. Se ei oo vielä. Jade kans. Jakalistimen paikka Taivon Tantella. Asunnosta 2 potilasta Tainika. 677 matkalla. 77 matkalla harjoitushäke. Tuossa Äiti. no niin. Se Viiami oli Eskamissa. Niin oli, sä kerroit. 673 kohteessa. 73 kohde, harjoitushäke. Wow. Okei, ja nyt saapui meidän
ensivasteyksikkökin kohteeseen ja ykkössavusukelluspari on menossa sisälle. Ovi on lukossa niin kuin yleensäkin. Joutuu murtautumaan sinne sisälle. Savusukelluspari tarkistaa toistensa varusteet ennen kuin mennään sisälle, että varmasti kaikki on suojattu, laitteet on kunnolla. Noin tapahtui murtautuminen. Tällä kertaa vähän helpommin kuin yleensä. Ensiapuryhmä kantaa kauhapaarin paikalle, jos sieltä se potilas saataisiin nopeasti ulos. Ovi edessä on niin sanottu turvapari, turvahenkilö. Tässä tapauksessa taitaa olla meidän esimies yksiköstä. Kakkosavusukelluspari tuolla sivussa valmistautuu omaan sukellukseen. Tuodaan potilas ulos tällä ensiapupisteelle. Tiltin päälle. Seuraava aika. Mihin on painetaan? Ja tällä kertaa näyttää, että tämä ensimmäisenä löydetty potilas on eloton, joudutaan aloittaa elvyttäminen. Ja toinen. Aivan. Tuo elvyttäminen on aika rankkaa puuhaa isommille ihan aikuisillekin ihmisille. Sen takia siinä on nyt tässäkin tilanteessa kaksi, jotka painelee, voidaan vaihtaa, että se pysyy se elvytys riittävän tehokkaan. Juontaja sekos, täällä on näköjään toinenkin potilas ulkona. Tää olikin niin tehokasta tää meidän savusukellustoiminta. Elikkä toisena löydetty ei ole eloton, vaan on ihan hajoissaan oleva ihminen. Meidän tehtäväksi hyvin usein näissä tilanteissa jää vaan hapen antaminen ja asentohoito, jos on tarvetta, ja näkyvien vammojen paikkaaminen. Ei oikeastaan muuta. Ambulanssi jatkaa siitä eteenpäin ambulanssihenkilökunta. Kalle on jotain. Okei, riittää. Aivan jumpan. Tässä tää oli tää nuoriso-osaston tämän vuoden näytös. Noin kuukauden verran harjoituksista tätä on harjoiteltu. Aika lailla täällä samalla polkallakin vielä. Kerran viikossa, eli ei kuitenkaan sen enempää. Kaikki, jotka nyt oli tässä näytöksessä mukana, vois mennä riviin tuohon. Kalle näyttää paikan. Jos joku haluaa ottaa valokuvia, niin nyt on mahdollista ottaa siitä lantti edestä. Siihen menee kaikki nämä paikalla olijat. Anna mun puhelin, mä otan kuvan. Siellä on parilla savusukeltajalla niin on meidän vanhat kypärät päässä. Niin näkee, kuinka lämmin siellä välillä saattaa olla, kun me mennään sisään.
Yritätte.